No niin, pitkästä aikaa. Transportti on, siihen on saatu nyt leima. Vihdoin ja viimein. Vuoden saa taas ajaa. Mutta kyllä siinä oli tekemistä kaikenlaista, tai no, enemmän tai vähemmän. En mä kaikkia tehnyt itse, kun siinä oli ei mulla ollut hitsikonetta nyt tällä kertaa ja sitten kaikki meni muuten hyvin, mutta raidetangon sisäpään sitä oli vaihtamassa tai vaihdon tosiaan niin vaihtamassa, niin siinä oli ohjausvaihteessa niin kova vuoto, että ja siinä oli se haiterikummi rikki myöskin, niin sitä mä en saanut vaihdettua. Sitä en mä enää taivut tuonne auton alle. Tai olisin mä tietysti, mutta oli niin märkä vielä tuo maatulanne. Niin sen mä vein tuonne huoltoon, sitten tuonne paikalliseen huoltoon, ja ne vaihtoo sen sitten siellä sen sisäpään. Mulla oli osa mukana. Ne sisäpään laittoi ja se haiterikummin siihen, ja siellä oli runsasta vuotoa. Ja mä tässä mietin, että kyllä siinä pakkohan se on laittaa kuntoon se ohjausvaihdekin siinä ja kattelin vähän niitä hintoja, minkälaisia olisi uusien hinnat, niin ne on sellainen 200, no 200 riippuisi ulkomailta tilaa, niin 200–400 euron se ohjausvaihde. Plus sitten tietenkin työ, ja sitä mä en saa itse vaihdettua, eikä rupiakaan vaihtamaan. Se on mulle nyt tällä hetkellä liian kova urakka. En mä saa autoa ylään, niin se on jonakin vaihdettava. Ja mä ajattelin, että mä laitan tuon autojerryyn, kilpailutan sen työn kokonaan ja hommaan itse sen osan. Ja katsotaan sitten, minkälaisia tarjouksia siellä tulee. Mutta se oli ikävä yllätys. Se ei ole mikään nyt niin halpa. Se on monen tunnin työjuttu. Mutta se on pantava kuntoon. Ei siinä auta, kun muuten rupeaa olemaan paikat kunnossa. Jarrut on kaikki kunnossa. On kaikki levyt, uudet jarrupalat. Ja taakse on uudet jarrusatulat. Ja sitten on pantu jarruputket sinne, niin kuin ne poikittaiset takimaiset putket on kaikki uudet siellä. Ja edes tosiaan kanssa jarrupalat ja sitten se raidetakon pää, sisäpää ja ulkopää uudet, tai toiselle puolelle uudet. Niin kyllä pakko se on tehdä loppuun asti tämä systeemi. Joo. Se oli niin se oli jännä juttu, että mä sain hylätyn siitä jarruputkesta, esimerkiksi siitä jarruputkesta, joona oli katsurin mielestä helmiliitokset, jopa 4 kappaletta. No, niille ei tehty mitään ja mä menin näyttämään sen. Niin se toinen katsuri, se ei enää ollut sama siinä, niin se sanoi, että ei näin se ole mikään, nämä on aivan ok, että ei näin se ole mitään. Jännää, että ei voi enää katsastukseenkaan välttämättä luottaa, että toinen antaa hylätyn liitoksista ja toinen sanoo, että nämä on aivan normaalit. Joo. Mutta sellaista
pitkästä aikaa videota taas. Mun pitää enemmän tehdä näitä videota, kun pitää vaan oppia siinä, että kamera pitäisi olla, tai kännykkä aina valmiina, kun jotakin tekoja puhua, mutta sanotaan, että pitää keskittyä niin siihen tekemiseen, niin jää se kuvaaminen aina tekemättä. Mutta eikö tämä tästä pikkuhiljaa lähde paranemaan? Selvä juttu, katsellaan seuraaviin videoihin. No niin, pitkästä aikaa. Transportti on, siihen on saatu nyt leima. Vihdoin viimein. Vuoden saadaan ajaa. Mutta kyllä siinä oli tekemistä kaikenlaista, tai no, enemmän tai vähemmän. En mä kaikkia tehnyt itse, kun siinä oli ei mulla ollut hitsikonetta nyt tällä kertaa ja sitten kaikki meni muuten hyvin, mutta raidetangon sisäpään sitä oli vaihtamassa, tai vaihdon tosiaan, niin vaihtamassa, niin siinä oli ohjausvaihteessa niin kova vuoto, että ja siinä oli se haiterikummi rikki myöskin, niin sitä mä en saanut vaihdettua, sitä en mä enää taivut tuonne auton alle, tai olisin mä tietysti, mutta oli niin märkä vielä tuo maatola, niin sen mä vein tuonne huoltoon, sitten tuonne paikallisen huoltoon, ja ne vaihtoo sen sitten siellä sen sisäpään, mulla oli osa mukana, ne sisäpään laittoi ja se haiterikummin siihen, ja siellä oli runsasta vuotoa. Ja mä tässä mietin, että kyllä siinä pakkohan se on laittaa kuntoon se ohjausvaihdekin siinä ja kattelin vähän niitä hintoja, minkälaisia olisi uusien hinnat, niin ne on sellainen 250, no 200 riippuisi ulkomailta tilaa, niin 200–400 euron se ohjausvaihde. Plus sitten tietenkin työ, ja sitä mä en saa itse vaihdettua, eikä rupiakaan vaihtamaan, se on mulle nyt tällä hetkellä liian kova urakka. En mä saa autoa ylään, niin se on jonakin vaihdettava. Ja mä ajattelin, että mä laitan tuonne autojerryyn, kilpailutan sen työn kokonaan ja hommaan itse sen osan. Ja katsotaan sitten, minkälaisia tarjouksia siellä tulee. Mutta se oli ikävä yllätys. Se ei ole mikään nyt niin halpa. Se on monen tunnin työjuttu. Mutta se on pantava kuntoon, ei siinä auta, kun muuten rupeaa olemaan paikat kunnossa. Jarrut on kaikki kunnossa, on kaikki levyt, uudet jarrupalat ja taakse on uudet jarrusatulat. Ja sitten on pantu jarruputket sinne, niin kuin ne poikittaiset takimaiset putket on kaikki uudet siellä. Ja edes tosiaan kanssa jarrupalat ja sitten se raidetakon pää, sisäpää ja ulkopää uudet, tai toiselle puolelle uudet. Niin, kyllä pakko se on tehdä loppuun asti tämä systeemi. Joo. Se oli niin, se oli jännä juttu, että mä sain hylätyn siitä jarruputkesta, esimerkiksi siitä jarruputkesta, joona oli katsurin mielestä helmiliitokset, jopa 4 kappaletta. No, niille ei tehty mitään, ja mä menin näyttämään sen
niin se toinen katsuri, se ei enää ollut sama siinä, niin se sanoi, että ei, näin se on mikä, nämä on aivan ok, että ei näin se on mitään. Jännää, että ei voi enää niin kuin katsastukseenkaan välttämättä luottaa, että toinen antaa hylätyn liitoksista ja toinen sanoo, että nämä on aivan normaalit. Joo. Mutta sellaista. Pitkästä aikaa videota taas. Mun pitää enemmän tehdä näitä videota, kun pitää vaan oppia siinä, että kamera pitäisi olla, tai kännykkä aina valmiina, kun jotakin tekoja puhua, mutta sanotaan, että pitää keskittyä niin siihen tekemiseen, niin jää se kuvaaminen aina tekemättä. Mutta eikö tämä tästä pikkuhiljaa lähde paranemaan? Selvä juttu, katsellaan seuraaviin videoihin.